Tässä Sevillian parturissa on syntymässä aika mielikuvituksellinen puvustus ja teos, ja tästä ei tule epokkipuvustus, mutta tästä tulee semmoista makua ja hajua, mitä on Sevillassa ja mitä tässä niin kuin tämmöisessä epokissa on, mutta sitten kuitenkin vähän sekoitettu tämmöiseen neutraaliin nykypäivään, että siellä on vähän nykypäivän asioita. Ja tässä on kaikessa semmoinen lähtökohtana se, että kun tarina on aikamoista niin kuin tällaista komedian ilotulitusta, niin tässä puvustuksessa myöskin pidetään hauskaa ja tehdään näyttäviä pukuja. Tämän puvustuksen perusidea on lähtenyt siitä, että tietenkin tästä tyylilajista, mutta myöskin se, että mä luin tämän alkuperäisen kirjan ja olen lukenut tätä librettoa, ja mä en ole itse asiassa kuunnellut sitä musiikkia niin paljon vielä, mutta tavallaan niin kuin näiden kaikkien karakteerien hahmot lähti siitä, että mä poimin kaiken, mitä siellä tekstissä niin kuin sanotaan näistä. Mä olin hyvin inspiroitunut niin kuin Sevillasta, että tässä on jotain semmoisia, mä katsoin jotain Sevilla niin kuin traditionaalisia vaatteita, esimerkiksi kaikkien takkien muodot on sellaisia, että ne on lyhyitä tai näissä on korkeita vyötäröitä, joka mun mielestä myöskin sopii hirveän hyvin tällaiseen glam rock -fiilikseen tai mitä kaikkea muita elementtejä mä oon tuonut. Että mä oon myöskin tehnyt tästä aikamoisen niin kuin tyylisopan, mutta silti tavallaan niin kuin mä haluan, että tässä on jotain semmoinen muodikas ja tyylifiilis, mitä mä koen, että mä muotisuunnittelijana voin tuoda tähän ja tehdä siitä kiinnostavamman kuin se, että se on ihan jonkinlainen epokki. Tietenkin mä myös haluan, että nämä puvut on niin kuin tosi näyttäviä, visuaalisesti rikkaita, ja sitten kun ollaan siellä oopperalavalla, ja siinä on aika paljon etäisyyttä, ja nämä pitää tunnistaa helposti nämä hahmot niin kuin kaukaakin. Eli mä yritän myös luoda näistä sellaiset vahvat karakteerit, että ne on helposti tunnistettavia, että kuka on kukakin. Ja sitten tietenkin, että mitä enemmän niissä on tämmöistä kolmiulotteisuutta, niin sen näyttävämpi ne siellä lavalla on. Että näissä on erilaisia volyymeja. Sinällään mä en koe, että muotisuunnittelu ja pukusuunnittelu teatteriin eroaisi hirveästi. Toki siinä on ihan teknisiä asioita, millä tavalla muotivaate pitää olla eri tavalla rakennettu kuin teatterivaate, koska teatterivaate pitää vain fyysisesti toimia eri tavalla. Mutta muuten ne peruslähtökohdat on aina sellaisia, että mä koen, että myöskin muotivaate on tarinan kertomista. Kaikki, mitä meillä on päällä, niin se aina kertoo susta itsestäsi niin kuin jotain, tai siis aika paljonkin siitä, että kuka sä oot ja mitä sä teet ja mitä sä ajattelet. Ja sen takia tämä teatteripukusuunnittelu on niin älyttömän kiehtovaa, koska sinne vaatteisiin mikään hän ei ajaudu sinne niin kuin vahingossa, vaan kaikki on mietitty. Ja joka ikinen elementti, asia ja väri ja kangas ja kertoo jotain siitä hahmosta. Ja sen takia se on ihan äärettömän kiehtovaa analysoida niitä henkilöhahmoja ja miettiä, että millä tavalla niin kuin niitä elementtejä ja puolia tuo niin kuin esille sieltä.